Mutta joo. Mä oon aika varma, että joo, X-ray joo. Koska koska monessa olossa, niin sillä maailmassa kun tässä oli oil, niin sitten se vaan yhtäkkiä kääntyi tonne ja alkoi aina sinne päin. Saattaa häkkää tai X-ray joo. Mä kyllä liian. Mä oon spektaattorissa, mä en tiedä mitä tehdä. Mä äsken tapoin juuvun. Joku puoli tuntia sitten. Joo, ei vaan grindan yhtään. Hei, eikö sä löydä timanttia? Joo. Joo. Sä et löydä sitä timanttia. Se on jossain tässä timanttia. Se löysi. Joo, äkki X-ray joo. Aivan X-rayn päälle. Voidaan nähdä tämmöistä. Joo, X-ray joo. Ja mulla tuli tylsää, mä en oikein tiedä mitä tehdä, joten mä vaan kato mitä Jouvo tekee. Joo, vaan X-ray joo täällä. Mulla on Discordissa muuta, mä oon sen kaa puhelus. Joo, kato se vaan X-ray täällä. Pitäisikö vaan näyttää itteni? Ai niin, se pystyy nähdä mut. Sillä on X-ray mulla. Älä sitä X-rayat tai mitään joo. Mitä? Älä sitä X-rayat tai mitään joo. Mitä? Älä sitten mitään X-rayat tai jotain. En mä tee sitä. Okei. No tarkasti. Miksi mä legit tekisin? Mä tiedän. Niin. Olisiko se ärsyttävää grindoa? No kyllä se vähän on, mutta en mä tee sitä täällä ruokan servussa. Eikö nyt sanot? Mitä? Mitä ikinä sanot? Ei ollut mä käppään. Joo. Joo, te joo. Joo, te joo. Mä tosiaan ottaa sitä. Diding. Vitsi kun mä voisin vaan pränkkää ja ottaa sitä spektaattorissa. Olisi hyvä. Hei, kato. Ole toi. Ota. Annan tähän joku. Tää on hard modella vielä. Itku mä vaan voisin ottaa noita. Se on funna se spawnaa clipperin siihen. Olis niin hyvä. Kuolit sä joo? Oho. Kuoli se. Joo, on toi käy X-ray alla.
Mä oon sanonut. Ei kannata X-ray joo.